No niin, tervetuloa taas arvoisa Antti Liimpään seuraaja tämän omalle YouTube-kanavalleni. Tässähän on se materiaali, joka nyt on vetänyt parhaiten katsojia tässä viime aikoina, niin on tämä meikäläisen taistelu tämä ylipainon kanssa, joka on niin kuin loppumaton, päättymätön ja jatkuva ja aina päällä, kuten tiedämme. Siis me, jotka olemme herkkiä keräämään sitä ylimääräistä. Ja meitähän tässä Suomen maassa riittää. Ja kaiken avainhan on toki se, että syö terveellisesti ja syö fiksusti. Syö riittävän monta ateriaa päivässä, eikä syö mitään älyttömän isoja annoskokoja. Toki tietysti sitten sen päälle, niin että terveellinen elämä olisi tosiasia, niin pitäisi myös muistaa liikkua riittäviä määriä päivittäin. Joo, no mä aloitin tämän mun, en tiedä monennen kerran, mutta kumminkin nyt sen viimeisimmän, ja tosi monta kertaa yritetty tässä vuosien varrella aikaisemminkin, niin viimeisimmän tämän elämänmuutosprojektin tuossa 2,5 viikkoa sitten perjantaina tammikuun lopulla, ja nyt tulee sitten, nyt ollaan siis keskiviikossa 12. päivä helmikuuta ja nyt muutaman päivän päästä tulee sitten niin 3 viikkoa täyteen. Ja toi alkuhan oli varsin hyvä ja se lähti kivasti liikkeelle ja tuli heti semmoinen 2-3 kiloa niin kuin painon tippumista. Itse asiassa taisi jopa jo yhdessä vaiheessa käydä siellä melkein 4 kilossa, nyt ihan. Ei, se oli 126,4 tai 6, nyt mä en muista kumpi niistä, joka on niin kuin viimeisin lukema tuolla applikaatiossa, jota ryhdyin silloin sitten käyttämään, ja se applikaatiohan oli tämä Fat Secret-niminen applikaatio. Ne merkataan kaikki safkat, mitä syö, ja näkee ne kalorit, ja se laskee, niin kun aloittaa, kun kertoo se, että missä painossa on ja mihin pyrkii, niin paljonko niitä kaloreita niin vuorokaudessa pitäisi nauttia. Ja sitten mä oon siihen kytkenyt myös tuon Google Fitin, joka mittaa sitä niin aktiivisuutta, seuraa koko aika. Ja sitten kertoo, että paljonko nyt on sitten kaloreita kulutettu niin kuin tällä aktiivisuustasolla päivittäin. Se oli tosiaan, se alku oli hyvä ja nyt tässä on ollut sanotaan, joitakin päiviä vähän haasteita. Siinä mielessä, että on mennyt, siinä oli se kalorimäärä oli kohtuullisen tukeva, niin kuin noin ajatellaan, että kun puhutaan aikuisista ihmisistä, niin puhutaan usein, että 2000 kaloria. Mutta tosiasia on se, että jos sä urheilet ja vähän niin kuin oot aktiivisempi elämässä, käyt kävelemässä ja ehkä työmatka liikut, eli et me hissillä vaan meet portaan tai ehkä meet pyörällä töihin, ehkä kävellen, et ota sitä paria pysäkinväliä bussia tai muuta joukkoliikennevälinettä, vaan meet kävelle ja näin poispäin. Sitä kautta niin elät aktiivisempaa elämää ja kaloreita kuluu, niin silloin tietysti niin kuin voi syödä enemmän. Mä katson muuten väärälle puolelle kännykkään, se on tuolla noin se linssi, mutta yleensä se on tuolla, mutta mä käänsin tämän puhelimen, että mä sain sen tässä nyt ajaessa niin vähän tuohon keskemmälle. Ja mä tiedän, että katsojien joukossa on varmaan niitä, jotka niin kuin, että eihän sitä nyt saa ajaessa puhua, mutta kyllähän me puhutaan vieruskaverille ja välillä takapenkille peilin kautta ja näin poispäin. Ja mä oon tosiaan työkseni testannut suomalaisten puolesta uusia autoja kohta 20 vuotta ja jos ne autoasiat kiinnostaa, niin kannattaa tilata meikäläisen Kaara-televisio YouTube-kanava. Siellä paljon koejo-materiaalia ja tietoa uusista autoista ja sitten seurata myös tuolla nettiauton puolella Suomen suurimmassa ilmoituskanavassa meikäläisen edesottamuksia. Sinne tulee taukopaikalle niin koejo-artikkeleita kuin muutakin materiaalia. Ja sitten tavoitteena myös nettiauton YouTubea kasvatella, niin kannattaa myös sinne tulla tilaajaksi, jos et vielä ole. Ja sitten veneihmiset, niin nettiveneessä sitten teen myös koejo-artikkeleita kiihtyvällä tahdilla. Ja myös nettiveneen YouTubea on tarkoitus tässä vuoden 2020 aikana kasvattaa ja tehdä sinne entistä enemmän videoita. No joo, tää nyt tästä mitä on tullut tehtyä, mutta tosiaan niin kun se on mulle arkipäivää ja mä oon parikymmentä vuotta niin kun ajaessani puhunut kameralle ja kertonut juttuja, niin tää on niin kuin normaalia mulle ja mulle ehkä se kaikkein luonnollisin tapa puhua kameralle, kun on niin paljon sitä tehnyt täällä auton sisällä ja ajaessani. Jeps, mutta tosiaan haastavaa tää on ja nyt on muutamana päivänä tullut sitten vedettyä kaloreita enemmän kuin on ollut se meikäläisen raja päivittäin, eli 3100, joka siis jäi tuossa vähän kesken, eli siis kun puhutaan 2000, helposti jos puhutaan, että halutaan niin kuin hoikistua, ja sitten jos mennään sen päälle, niin helposti ajatellaan, että ei voi hoikistua, mutta
Mutta mä luotan sinällänsä tähän Fat Secretsiin ja vielä kun se lähtö oli niin hyvä, niin että kyllä se pitää varmaan paikkansa mun niinku tavalla elää ja tota noin niinku liikkua ja olla, elää kohtuullisen aktiivisesti kumminkin, että käyn kävelyllä ja välillä vähän salilla ja sitten tota duunin puolesta niin kuvauspäivinä niin tulee roudat tukkamaan ja tulee ja kamalla tarkoitan totta kai kamerakalustoa ja sitten tulee tota noin liikuttua siinä kuvauksissakin ja näin, että tota en sillä tavalla en ole pelkästään niin kuin toimistotyöntekijä, vaikkakin tietysti noissa edittihommissa niin joutuu sitten paikallaan oloa harrastaa. Tosin mä hyvin paljon tänä päivänä kirjoitan ja editoin seisaalleen. Sekin kuluttaa vähän enemmän kaloreita kuin istualtaan tekeminen. Mutta nyt oli erään tota, tämmöisen toimistotarvikeliikkeen tota noin, mainoksessa aika mielenkiintoinen juttu. Niin, jos on meikäläisellä, kun mulla on se sähköpöytä, niin tota, pystyy sitten laskemaan siihen satulatuoliasentoon. Niin pystyy hankkimaan tämmöisen pyörän, siis kuntopyörän toimistokäyttöön. Satulatuoli asennossa niin kuntopyöräilet samalla kun teet duunia, niin tulee niin kuin kaksi kärpästä yhdellä iskulla, niin koneduunit tai kirjoitustyöt tehtyä, jos vaikka käsin vielä kirjoittaa, useimmat taitaa koneella kirjoittaa, mutta joka tapauksessa saa sitten liikuntaa samalla kun, tota noin, kun sitten pyöräilee siinä satulatuoli asennossa. Ja mä en voi enää niin kuin tulevaisuus kyllä laittaa sitä linssiä niin kuin tolle puolelle, koska tota, koko ajan tulee katsottua sinne, niin mä yritän nyt harjoitella tässä tämän videon aikana, mutta tosiaan niin tota, se on aina mukavampi, että jos ottaa niin kuin katsojan kontakteja, niin katsoo sinne linssiin, niin kuin useimmat tubettajat tai muut, kun niillä on se kamera tota, käännettynä se linssi siihen viereen, niin sitten katsoo aina siihen linssiin, koska itselle on niin kiva puhua. On kiva puhua itselle, eikä se katsojalle, kun näkee itsensä siellä niin, mutta kyllähän me tätä harjoiteltiin aikanaan tota meikäläisen koeajoissa TV:n puolella välillä tuli puhuttua sinne linssiin, mutta aika äkkiä sitä oppi puhua sinne, tuli puhuttua sinne ruutuun, LCD-ruutuun, kameran ruutuun, mutta aika nopeasti oppi puhua linssiin, mutta aina välillä sitä huomaa edelleen, että tota jengi. Kokeneetkin tyypit saattaa puhua ohi ja tätä tapahtuu nyt tällä hetkellä itselleni, koska toi on väärällä puolella nyt sitten se linssi. No joo, mutta jos palaamme siihen päivän agendaan ja tässä on tarkoitus vähän kerrata, että mitä tässä on tapahtunut ja missä mennään, niin tota, tosiaan paino laski, mutta nyt se on valitettavasti pikkusen taas noussut, mutta silti nyt ollaan vielä, tosin tänään en käynyt vaalla, mutta eilen kävin, niin oli 127,4 vai 5, mutta kun se on siellä merkattu se 126,6, ehkä se niinku tavallaan ennätysalhainen lukema, niin tota, en halunnut sitä merkata sit sinne Fat Secretiin. Ja mullahan oli siis kaksi tavoitetta, että millä tavalla mä niinku tätä seuraan, niin on ottaa kuvia aina aterioista ja päivitellä Instaa ja sitten tää Fat Secret. Ja tota, nyt on kyllä tuo Insta-päivitys, niin se vähän alkoi maistua puuta, kun samanlaisia kuvia ja huomaa ehkä siitä omasta ruokavaliosta. Voisi olla monipuolisempi ja erilaisempi juttu, mutta en ole mikään hirveä ruoanlaittaja kumminkaan, niin tota, se on haastavaa. Mutta tota, kyllä sinne varmaan vielä tulee niitä ruokakuvia, mutta ihan en kyllä pysty joka ateriasta, että ei pysty. Että ehkä se sitten koonteja, nyt oli välillä oli sellaisia päiväkoonteja, niin sitten seuraava askel on ehkä se viikkokoonti. Ja jotenkin tuntuu, että niinku muista aiheista saa kumminkin kivempiä kuvia, kun nyt ei ole varsinaisesti niin hirveästi mitään tuommoista ruokakuvaa. Piti vähän siitä niin kouluttaa, kun ei tää Helsingissä nämä liikennehommat ei kerta kaikkiaan onnistuu, että jos et sä yhtään keskity ja hoida sitä niin kuin kaistaryhmittymistä silleen, että myös ne muut pystyy menemään. Täällä on niin paljon autoja, että sit jos sä vaan niin kuin koukkailet toisen kaistalle, niin tää homma ei vaan pelitä kerta kaikkiaan, täytyy keskittyä. Ja sitten tota, tulee niitä ruuhkia ja sitten tulee kolareita ja kaikkea muuta ikävää tapahtuu, että tota, pakko vaan välillä vähän painaa kaasua tai tööttää, että pysyy sitten niin kuin jengi omilla kaistoilla, eikä tule varsinkaan tuossa ryhmittymistilanteessa, kun väärälle kaistoille tulee ikävää jälkeä. Mutta toi on paha paikka ja tosi usein tapahtuu, toi on siis Porkkalan katu, mutta se niin kuin ei mäen päällä oleva juttu, vaan se, joka siinä Porkkalan kadun mäessä, kun tullaan Lauttasaaresta päin, niin meneekin siihen alas ja kääntyy sitten Mekelinin kadulle ja siitä tullaan kahdella kaistalla sinne Mekelinin kadulle vasemmalle. Eli lähdetään sitten töölöitä kohti menemään, niin tota, siinä sitten helposti niin se
tämän puolin painemallin tässä vasemman puolen, mutta oikean puolen mainen kaiste tulee siihen vasemman puoleisen ryhmityskaistalle. Kun pitäisi koukata sieltä kaukaa ja mennä sitten sieltä ihan läheltä sitten rotvallin reunaa, mutta näin ei tässä tapauksessa tapahtunut ja kävi sitten niin, että tuli siihen mun kaistalle. Mutta hän kyllä huomasi, että kun annoin pienen äänimerkin, niin siirtyi kyllä hyvin sitten sinne omalle kaistalle ja homma jatkui ihan iloisissa merkeissä sen jälkeen. Joo, mutta tosiaan vaikeeta hommaa, mutta tää on kyllä ihan äärimmäisen hyvä juttu tää kaloreiden merkkaaminen, koska sit tietää missä menee. Kun on sääntillisesti merkkaa joka, sanon nyt sitten hiivatin kalorin sinne appiin, niin sit tietää, niin kun nyt mä tiedän, että mä oon niin eilen nauttinut ylimääräistä, eli enemmän se 3100 ja sitä edellisenä päivänäkin. Joten nyt niin kuin tänä päivänä nyt ei voi missään tapauksessa mennä yli, on vaan niin kuin pakko pysyä sen alle. Ja sitten toisaalta niin lohdutuksena tässä itselleni niin useampina päivinä olen pysynyt alle. Eli et siinä mielessä niin se on sen verran iso määrä se 3100, että jos varsinkin niin kuin kasvispitoista ruokaa vetää, niin sitten pysyy hyvin siinä alapuolella. Mutta joo, tämä on nyt se tilanne. Ei ole ihan nyt mennyt putkeen nämä parit viime päivät. Mielenkiintoista nyt sitten perjantaina katsoa, että mihin se paino nyt asettuu sitten siinä mittauksessa. Ja trendi nyt kumminkin on edelleen se, että mennään niin kuin alaspäin, mutta että se on vähän niin kuin hidastunut siitä alusta, mutta niinhän se usein on. Ja tietysti jos nyt sit pystyt pitämään sen semmoisen, että noin kilo per viikko, niin siitä huolimatta, niin tämän vuoden puolella tapahtuisi tämä iloinen asia, että olisi alle 100 kiloinen. Mutta ei se helppoa ole. Ja mä sitä varten näitä videoita teen, että kannustan kaikki, jotka painiskelee itseni tapaan niin kuin ylipainon kanssa ja sen ominaisuuden kanssa, että tuntuu, että kun näkeekin jotain niin kuin lihottavaa, niin tarttuu muutama kilo. Tiedätte varmasti ne, jotka niitä tartuttaa niitä kiloja helposti tai kenen kroppa sitä tekee, niin että mistä puhun. Niin se, että pysytään sillä tiellä, yritetään syödä terveellisesti, pitää sitä ruokarytmiä yllä. Ja jättää niitä sokerijuttuja ja epäterveellisiä juttuja ja rasvasia. Kaikkein pahin taitaa olla muuten semmoinen, joka sekä rasvaa että hiilihydraattia sisältää paljon siis niinku, ja on vielä niinku ravintoköyhää. Niinku just jotut pullat ja jäätelöt ja niin poispäin tulee mieleen, mutta varmaan tästäkin on erilaista debattia olemassa ja mä en ole mikään suuri asiantuntija näissä ravinta-arvoissa, mutta tiedän kyllä, että ruispuuro tai ruisleipä on varmasti parempaa kuin ranskan leipä tai mannapuuro. Tämmöisenä helppoina esimerkkeinä. Jees, mutta hei, tällä kertaa ja raporttia pukkaa tasaisin väliajoin tästä, missä mennään. Ja tavoitteena on tosiaan tiputtaa se reilu 30 kiloa, että pääsisi sinne alas 100 kilon painoon 130. Ja nyt tilanne on, että ollaan siellä noin ehkä 127 kilon kohdalla. Että pientä edistystä tapahtunut, mutta matka on vielä kovin pitkä. Palaamme. Morjesta.